Tämä on ollut varmasti ihan viimeisen päälle hyvä, mutta ne nuo lumeet on lähtenyt, niin se on mennyt melko huonoksi tässä tämä kohta. No päivää. Lähdetäänkö sitä kahtomaan tämmöstä talavitietä, että minkälainen täällä on kulku vielä? Minä aamulla kävin täällä lanssissa ja minä sitten vein yhden tukkikuorman tuossa välissä ja täällä on minun jälkeen käynyt 2 autoa nyt. Kiepautellaanpa hyvin tänne, niin jos se tulisi tuo kärrykin tästä liittymään pitkin. Melko ravalla on tuosta tuo liittymä jo. Mutta täällä oli tämä on oikeasti hyvin jäässä tämä tie, että tämä on ollut pitkään nyt talvella auki ja tämä on osittain jopa ihan lumipolanteellakin täältä tämä tie. Täältä on nyt 12 tunnin aikana lähtenyt 9 kuormaa puuta. Semmonen 500 kiintoa lähtenyt nyt 12 tunnissa ja nyt lähtee 10 kuorma sitten ja ei tänne paljon nyt jää enää. Jää oikeastaan rippeet. Tässä pikkusen on ajokoneella tuo ajo jäljessä vielä. Ei oo ihan kaikki puut pinossa, niin täältä ei nyt haetaan sitten loput, kun ne on pinossa nuo puut. Tämä on semmonen lanssi, että kyllä olisi lumesta ollut iso apu tuolla. Siellä on tosi syvät raiteet tuolla. Joskus, ei ole nytten tullut näillä hakkuilla, mutta joskus aikaisemmilla hakkuilla tullut tosi syvät raiteet ja niissä ei ole lunta yhtä, ne on vettä täynnä ne raiteet. Ja tämä on muuten vähän liukkaan näköinenkin tämä. Se on vettä satanut nyt koko yö ja täällä näkyy luokoa. Tässä on vielä ajamatta nämä puut. Tässä näyttää tosi hyvältä vielä tämä tie, mutta kyllä se tuolla vähän menee huonommaksi. Joo, tässä on tämmönen ojaylitys tai rumpu. Se on pikkusen lumella täytetty sisälaita ja se on tuosta pikkusen poksahtanut tuo lumi, että tuosta kyllä hyvin vielä pystyy tulemaan, mutta tuokin on tuo lumi auttaa paljon, se leventää tuon liittymä. Tuo olisi paljon kapeampi tulla, jos ei olisi lunta tuossa. Täällä se alkaa sitten lumi vähenemään. Tässä mennään tämmöisten peltosarhojen yli ja oikeastaan ne on tuolla sitten vähän pitemmällä. Että näiden peltojen jälkeen tulee ne syvät raiteet sitten. Täällä meinaa olla jo vesiesteitäkin. Tuossa 50 metrin päässä on melko syvää lammikko jo vettä. Tuohan ei tuo vesi, se jää tähän jään päälle, niin tuo ei ole vielä paha merkki. Sitten se, jos se vesi menee läpi, niin silloin siellä ei ole enää routaa. Silloin voi olla, että ei enää rekka huilaa täällä, mutta hyvä on vielä täälläkin kulku. Siinä pitää tosiaan siinä raiteiden kohdalla koittaa mennä pois niistä raiteista, ettei tuolta jarrukellot jää. Kun mulla on tommonen pienirenkainen kärry perässä, niin siinä on nuo jarrukellot on tuolla satula alla. Niin hollilla, että kun se rengas tippuu siitä raiteelta alas, niin se saattaa tuommoinen jarrukello jäädä siihen sitten. Siinä on vähän semmosia vaaranpaikkoja on tuossa paikassa, mutta oikeastaan minä nytten tällä kuormalla saan sieltä loput sieltä niiden raiteiden jälkeen, että ne loput tulee tänne niiden raiteiden tälle puolelle. Tässä on joku pikku ojaylitys. Kyllä nämä mytelikköä on nämä tiet nyt, kun lumeet lähti. Tämä on kuormallakin, niin joutuu ihan ykkösellä tulemaan tämä. Jäässähän tämä on vielä tosi hyvin, että tämä ei tiedä tästä puuajosta mitään, mutta kyllä tämä melko
raju on alustalle tämä Lancia. Autoalustalle. Joo, semmonen keli on nyt, että ei tarvi miettiä astmaatikolla, että pölisis liikaa. Nyt se tulee. Tässä mentiin tämmösen kunnaksen yli tuossa ja nyt ne tulee tässä nämä raiteet. Me voitais käydä vähän varsin mittaamassa, että paljonko tuossa on, kuinka syvät nämä raiteet tässä. Että minä viime kuormalla kokeilin mennä tästä vasemmalta tässä pattien päällä, mutta se imasi tuonne raiteeseen tyhjänä. Minä kokeilen nyt tätä oikeaa reunaa mennä. Mulla pitää pikkusen tältä kierrättää, että tuo kärrykin tulisi sitten tähän. Mitataanpa varsin näitä raiteita, että paljonko näissä on vettä. Katsotaan, jos me löydetään joku keppi. Tuossa ei... Minä olen tällä vara-autolla nyt liikenteessä. Tuosta on riisuttu kaikki jo oikeastaan pois, kaikki tarvikkeet, niin ei ole tuota kankea mukana, mutta mitataanpa tällä kepillä. No on pahimmoilleen kapiat, että se ei ihan rekka sovi tuossa kulkematta. Onko se joku... Mitä tuo on? 30-40 senttiä on tuosta syvää ja... Kyllä siellä jää tuntuu tuolla. Tästä se on vähän syvempi vielä. Tämä on hankalan mallinen tässä. No se on joku oja tulee tähän ja... Tämä on ollut varmasti ihan viimeisen päälle hyvä, mutta ne nuo lumeet on lähtenyt, niin... Se on mennyt melko huonoksi tässä tämä kohta. Katsotaanpa pysytäänkö me tuossa. Nostetaan tuo takateli ylös ja no samalla se nousee tämä etuakselikin ylös. Ridemi autossa. Joo, ei se saman tien se vetää se tänne raiteeseen. Kokeillaanpa ottaa vähän uusiksi. Se lähtee jo täältä asti tämä raie menemään, niin tästä on hankala päästä ylös tästä raiteesta. Ei se oikein lähde nousemaan edes. Ei ihan. Joo, ei se. Kokeillaan mennä nyt tuota toista reunaa niin kuin viimeksikin. Että... Aivan umpijäässä se on tuo maa tuolta. Tässä on varmaan joskus mehtäkoneella ajettu ja siihen on jäänyt joskus kauan sitten. Ne lähtee jo täältä asti nämä raiteet menemään. Saataisko me... Nyt se nousi keula tuonne. Niin... Kokeillaanpa ajella tässä. Ei, nyt se tippui toinen puoli tuonne. Tämä puoli kulkee tässä hyvin, mutta nyt se tippuu varmaan tässä tästä jäljeltä, kun se on... Onnistuko se? Kyllä se nyt pysyy tässä. Se toinen puoli tulee tuolla ihan reunalla tuossa, mutta... Tähän on tosi hankala tulla täältä kuormalla täältä päin, että se tässäkin vetäsee näihin raiteisiin jo ennen kuin tuohon pääsee kunnolla tähtäilemään. Niin kärry se näköjään tippui tuonne. Kärry tuli tuolta urasta. Täällä oli rankakoivua ja kolmoskoivua. Minä viime kuorma otin rankakoivua ja on mytelikköä. Se meni alikuormana se kuorma, että niistä rankakoivuista ei saanut painoa. Katsotaanpa nyt, kun samasta kohti lastataan kolmoskoivua, niin
Minä epäilen, että noista kolmosista saa painoa. Joku joskus sanoi, että sais olla rankakoivuna nuo koivut, mutta minä sitten sanoin, että ei niistä taho saada täällä meillä päin painoa. Tuosta rankakoivusta, että se tuo kolmoskoivu on siinä mielessä parempi, että niistä saa kyllä paremmin painot autoon. Niin kun tässä oli ollut joku semmonen kuvio, että ne oli osaan tehnyt rankakoivuna, ne on nyt ajettu tuosta ja tässä on enää kolmoskoivua jäljellä, mutta saadaanko me tästä täyttä kuormaa, katsotaanpa. Ei oo ihan täyttä kuormaa tuossa. Meillä pitää ottaa sitten rankakoivuja tuolta sitten keulempaa täytöksi tuohon. Hakepuuksi nämä menee kaikki nämä koivut, että ei oo sillä... Sinänsä tuo kolmonen nyt ois kelevannut tehtaaseenkin sellutehtaalle, mutta kun ei saa aikoja koko viikolle, niin ne pitää viedä nyt sitten, kun tämäkin on vähän semmonen, että eipä tätä auta näitä piätellä täällä metässä, että niitä ei kohta saakaan täältä enää. Kääntöpaikka on tosi hyvän kokoinen. Tuolla on vaan iso kivi tuolla. Minä viime kuormalla onnistuin sen tältä ulkokautta kiertämään tuon kiveen. Se jää nyt niinku tuonne, että tätä meinaa vähän tätä tikkua olla tietenkin tässä, että jonkun verran jäänyt, että ei oo auralla lähtenyt ihan juuresta poikki, mutta ei se tuo niin lyhyyttä tikkua tossa, että haittaa. Auto tuli nätisti tuon kiveen toiselta puolelta ja kyllähän se menee se paras maku näistä paikoista nyt, kun se siitä se justiin ajamalla pyörähti. Kovasti on vettä nyt liikenteessä. Se on 10 milliä puottanut vettä yöaikana ja koko ajan tulee lisää. Kyllä ne lumet saa kyytiä. Ei oikeastaan tosi hyvin me on saatu nyt talvipaikkoja tyhjäksi, että ei meillä täälläkin on tuo ajo vielä vähän kesken, että tämä voisi nyt nykäistä kokonaankin tyhjäksi, mutta se on vielä vähän tuo ajo kesken täällä. Niin. Tuosta kolmoskoivun lastaukseen. Minä laitan nyt tämän auton täyteen näitä kolmosia ja sitten minä ajattelin tuosta noita rankakoivuja laittaa kärryyn hatuksi, jos niitä tarvii. Minusta nyt näytti, että tässä ei täyttä kuormaa oo, mutta katsotaanpa hämääskö tämä pino. No nyt se nähdään, että tuosta kun otti tuota rankakoivuja vei, niin se jäi alikuormalle se. Saataisko me näistä kolmosista sitten paremmin painot? Kerrankin yhdessä paikkaa molempia laatuja, niin se on helppo nyt tässä mallata. Hakepuunahan se on kyllä hyvä tuo rankakoivu, että se on hakkuri ihan kelepaa, sehän ei oo, se on oikeastaan, onko vähän helpompikin hakettaa tuommoista rankaa kuin kolmosta, mutta se on vähän tuossa kuljetushommassa sitten, että tuosta kolmosesta saa paremmin painot.
on ollut tämmöistä harvennusta. Aika paljon lähtenyt tätä koivua, jäänyt tuommoinen aika nuori kuusikko, että varmaan tätä koivua on otettu vähemmäksi, että mahtuisi paremmin tuo kuusi kasvamaan tuolla sitten. Tehty vähän kuuselle tilaa. Jonkun verran täältä on noita havuja ajettu kanssa, että on sitä tuommoinen kuusivoittoinen mehtä tänne jääpi. On nätissä pinossa kyllä puut tässä. Onhan tämä silti aika pitkä tämä pino, että kylläpä näistä saattaa silti kuorma kehkeytyäkin. Että ei nämä kovin raskaita ole nämä kolmosetkaan. On ollut raskaampaakin koivua joskus, mutta kyllä minä uskon, että näistä kolmosta paremmat painot saa kuin noista rankakoivuista. Jännä nähdä, että onko se 10 tonnin ero vai 3 tonnin ero. Kyllä minä en usko, että se on lähempänä 10 tonnia se ero. On tämä kuitenkin 3 metrin puusta saa tähän autoonkin, niin 6 metriä yhteensä tulee tuota puuta, kun 2 nippua laittaa. Ja rankakoivussakin, kun se ei ole se keskipittuus välttämättä yli 4 metriä tuommoisella koivullakaan. Niin sehän niin kaikella järjellähän sitä paremmin näistä kolmosista saa. Kärryynkin tulee 9 metriä, kun 3 nippua laittaa. Niin kaiken järjen mukaan näistä pitäisi aika paljon helpommin saada painot näistä kolmosista. Ajomatka ei ole se 40 kilometriä, että ei ole sen pitempi tuo ajomatka tästä. Saa nähdä miten se vieläkö se rupeaa pakkasia pitelemään. Että kyllä se melko monet yöpakkaset on jo perunut, mutta nythän taas ensi viikolle näyttää, että se voisi vähän pietellä yöpakkasia. Mutta onhan se tuolla, varsinkin tuolla Oulun korkeudellakin, niin on jo niin paljon sulanut, että se ei enää semmonen pikkuyöpakkanen paljon vaikuta. Että sen verran paljon on päässyt sulamaan nuo paikat. Vielä on kuitenkin kohtuudella ajokelejä, että alkaa tietenkin nuo kylätiet ja nuokin mennä tonnilappujen taakse, että se heti se sitten näkyy meilläkin, kun ei, vaikka joku mehtätie saattaisi kestääkin, niin sinne ei välttämättä noita kyläteitä pääse menemäänkään. Ne on sitten tonnilappujen takana. Jaa, siellä joku on vähän lähti mukaan oksasta roikkumaan. Kokeillaanpa saada taivuteltua se tuonne.
aika paljon on ollut semmosia rypypaikkoja nyt, että jäänyt jo jälkiä tiehen ja oltu vähän niinku jätettykin semmosia paikkoja silloin, kun oli ihan talviteitä, että noita pystyy sitten pikku yöpakkasilla ajamaan, mutta kun niitä ei olekaan tullut niitä pikku yöpakkasia, niin se on sitten ajeluttanut noita. Ei ole ollut ihan semmonen viimeisen päälle hyvä ajella nyt, kun nuo yöpakkaset on puuttunut kokonaan. Tuonne on näköjään jäänyt edellisellä yksi koivu, katsotaanpa. Vai oliko kaksikin? Oli. Justiin yllettiin ottamaan lähemmäksi. Lunta on sikseenkin täällä vielä, että hyvä on kyllä korjuukeli vielä, mutta ojat tietenkin tuluvia ja maat on vielä jäässä ja lunta riittää. Minä on nyt täällä Keminmaassa, niin täällä ainakin on vielä ihan ok tämä korjuukeli näyttäisi olevan, mutta eipä näitä oikein kohta autolla saa liikenteeseen näitä puita, jos ei edes yöpakkasia pitele. Piti tosiaan tämä vara-autokin valjastaa vielä ajoon tässä ja minäkin olen ajellut tälläkö. Se nyt näytti, että niitä olisi tullut niitä yöpakkasia ehkä, mutta ei niitä sitten tullutkaan, mutta minä ajattelin, että minä pystytään vähän parempia semmosia täsmäiskuja tekemään, jos meillä on yksi auto enempi tässä ajossa. Tuo on vähän nyt perunut noita kelejä, mutta minä oon ajellut sitten tällä. Ne on ajanut nuo minun ajokaverit Renaultilla nyt tästä kahdestaan ja minä oon ajanut tätä puheenjohtajan kanssa tällä vara-autolla. Minä oon hoksannut tuossa nyt, kun ajanut taas tällä Ridemi Volvolla ja mitä on Ridemi Renaultilla ajanut, niin se on vain jännä, että tämä on huomattavasti ketterämpi tämä Ridemi Volvo. Minä en oikein keksi itse mikä siihen niin vaikuttaa. Sitä ei ole tullut tosiaan etuakseleita mitattua, että kääntyykö toisessa tiukempaa, mutta tämä niin tässä Volvossa on ulkopuolinen teline tällä Z-nosturilla. Renaultissa se on sisäpuolinen, eli Renaultiin saa pikkusen eteenpäin koneen. Siltikin Renaultti puskee vähän enempi mitä tämä Ridemi Volvo. Olisi mielenkiintoinen. Me on kyllä tuosta Renaultistakin, me on kalibroitu nuo akselivaakat. Eli se ei voi se vähän tuntuu ehkä Renaultilla, että se keikkuu siinä vetoakseleiden päällä se auton paino, että se on tosi tautinen menemään. Sitä ei oikeastaan kiinni, tuntuu, että sitä ei kiinni saakka, että älyttömän hyvä menemään, mutta se siinä on sitten, se on kyllä tosi junttura ajella, että sitä ei tuntu, että se on niin hankala saada kääntymään se Renaultti, että tuolleen Rideminä. Ois varmasti rippelinä aika eri kampe sitten. Ja minä en oo tuota uutta Renua vielä päässyt kokeilemaan, että onko se yhtään notkeampi mitä tuo, millä minä oon nyt vuoden päivät ajellut. Se on vaan vähän tuossa tosiaan silloin kun Renaultti tuli ajoon ja rippeli Volvolla kun oli ajanut 6 vuotta, niin sitä kun tuli jonnekin kääntöpaikalle ja katsoi, että tästä mahtuu pyörähtää tuonne ja se on vähän hankala sitten kun katot silmällä, että tästä mahtuu kääntymään tuonne ja lähet sitä ulkolaitaa kierrättämään, niin se vaan se tila loppuu kesken sitten. Niin semmosia kävi silloin alakuun Renaultilla, kun
rupes Volvon jälkeen ajamaan, että sitä kahtoo, että tästä mahtuu pyörähtämään. Ja kun se on monesti otettava ihan sitä ulkolaitaa tosi tarkasti ajettava, niin sitten joutuu vaan polkasta jarrua ja sitten oli jo vähän niinku motiissakin, kun auton keula on vallia vasta ja kärry kuitenkin melkein linkussa, että se on vähän, sitä ei kestäisi ihan niin tiukkaan kääntää, että ei meillä sitten linkkuun tuon kääntöpöydän kanssa kärry. Renaultilla kävi semmosia, sitä kahtoo, että tästä minä mahun kääntymään, niin ei se vaan loppu tilaa ja se piti ruveta siinä vekslailemaan sitten, että sen hoksasi se ero ja nyt on hoksannut että tämä Ridemi Volvo on ketterämpi kuin tuo Ridemi Renaultti. Sen näkee tässä kun samoja paikkoja ajelee ja eri autoilla, niin kyllä se hoksaa siinä ne erot sitten. Ja telin nostimia ei ole saatu Renaultti, että se on ottanut vähän takapakkia se projekti. Että oltiin jo aika toiveikkaitakin sen kanssa, että tämähän vielä alkaa tässä iloksi muuttumaan, mutta ei niitä vähän se on niinku tuossa meidän tuossa uudemmassa autossa on semmonen vähän tehokkaampi keveen, niin nyt, että se ei täydellä kuormalla ei nosta teliä ylös. No sekin on parempi kuin se, että se minun ajokia ei nosta edes. Se onko laitat jonkun verran painoa kyytiin, niin se ei enää nosta sitä teliä. Ja se on tosi hankalaa sitten, jos kahdesti on käynyt nyt vuoden aikana, että mennyt tuosta Ridemiltä rengas, kivi mennyt läpi. Toisella kertaa joutui tulla Renaultti tyhjänä purkamaan kuormaa ja tyhjänä tulemaan sitten hallille renkaanvaihtoa. Toisella kerralla mulla meni justi nyt viikko 2 sitten sitä toiselta puolta se rengas. Niin piti tuoda mehtään rengas. Minä en kehannut silloin lähteä tyhjänä. Purkaa sitä kuormaa ja lähteä tyhjänä vaan. Mulle piti tuoda rengas sinne siihen telille. Mutta jos miettii sitä, siinäkin olisi semmonen keveeni, joka nostaa vaikka 30-senä. 30 tonnin nupin nostaa se. Silloin kestää vielä nostaa teli ylös, niin sillä jo pääsee sillä kohtuukuormalla tulemaan renkaanvaihtoon ees. Että eihän se jos jättäisi nupin 2.8 ja ajelis renkaanvaihtoon, niin sehän olisi paljon parempi kuin se, että joku joutuu tuomaan sitten tuonne mehtään renkaan. Sinne jää melko iso oksa sojottamaan niin ylös, että kokeilla saataisiko me tuo pois.
Joo, eipä se luomimitta valehellu, että minä katsoin, että ei ehkä ole ihan kuormaa, niin siihen pitää tuohon kärryn keulaan vielä tuosta napata noita rankakoivuja tuohon hatuksi tuohon kärryyn. Minä nyt kokeilen sihtailla se nyt. Täälläkin on nämä raiteet näköjään täällä. Tämä vähän vetelee tässä tätä autoa, mutta minä kokeilen tuossa ne on ne pahimmat raiteet, niin saada tämä auto sille, että se ei tippuisi niihin raiteisiin. Se on vähän, että osuuko tai pyssyykö se on vähän nippa nappa. Tuossa pitäisi pystyä vielä lastaamaankin noita koivuja pikkusen tuosta, mutta se ei täällä ulkolajassa ilmeisesti, ne ei ole ihan niin pahat nuo raiteet, mitä tuossa. Kokeillaan mennä täältä vähän tänne ulkolaitaan ja minä uskon, että se ei ehkä tuosta nyt kuormapäällä onnistu mennä tuota sisälaitaan, koska se tulee vinottain tuolla reunassa tuo raie. Se ei lähde varmaan nousemaan tuosta tuohon raiteelle, mutta jos mä vähän niinku täältä, yltääkö täältä vaan ottamaan tuosta pinosta sitten. Joo, ei se tästä. Täällä se ulomaisilla raiteilla nyt kulkee tämä auto. Ja se on kyllä kaukaa pitää urkki, että saa nähdä yltääkö noita ottamaan noita puita tuolta vielä. Melko lailla muljuttaa tässä tätä. Annetaanpa olla tuossa. Se justiin nousi tämä keula pois täältä raiteesta, että se on ton auton tältä puolta hyvin tuossa, että se ei oo vetosten paripyörän sisempi on rengas on tyhjän päällä tuossa. Nyt vejelään tuosta tuohon kärrykeulaan noita rankoja täytöksi vielä, niin saadaan täyskuorma täältä pois. Vartta saisi olla kengässä vähän reilummin. Joo, kun ne jäätyy jotkut tommoset raiteet, niin ne on tosi lujille ottaa nuo vanteet. Tai vanteille ottaa lujille tuommoiset raiteet, että noin. Ne on lujilla nuo vanteet tuossa, kun tuommoiset jäiset raiteet on. Ja hoksasi, mulla tästä on hävinnyt nostokoukku tästä siontakettingistä. Pitää levauttaa maahan ja nostaa sitten. Kyllä nämä heittämälläkin menee yli, mutta se kerta piti tässä vielä nosturissa käydä, niin helpompi nostaa nosturilla yli. Kaikki lasit on kyllä niin samiana, että ei nää. Se on kyllä nippanappa, ylletäänkö me tuolta. Tässä on nyt tätä rankakoivua, niin kyllä siinä on iso ero, minkälaiset painot saadaan autoon. Näistä kolmosista kun laitteli ekaa. Ja minä nyt tähän
näiden kahden nipun päälle keskelle laita näitä rankoja sitten. Minä ite nosturilla puraankin nämä siellä, että ei oo niin millilleen tuo, että missä kohti ne on nuo, mutta kunhan minä ite saan nämä nosteltua poissa sitten siellä. Ei se paljon kakistele tämä nosturi, kun täyden kourallisen ottaa tuolta. Melkein nämä pitää sitten seuraavalla kerralla ottaa, sitten kun tuolta saadaan koivuille täytöt tuolta, niin tahtoo lähteä nyt tuolta mukaankin noita. Joutuu siivota jäljet sitten. Niin melkein tuossa sisälajassa lastattava nuo loput. Että minä nyt tältä ulkolajasta nämä täytöt nappaan tähän, mutta ei noita oikein yllä koko matkalta edes tuolta ottaa, kun on niin kaukana tämä auto. No niin, katsotaanpa vielä. Sekä tippuu tästä raiteelta nämä renkaat alas. Sinne on nuo apujouset ja siellä on jarrukellot ja nuo on niin lähellä kuitenkin tässä pikkurenkaassa kärryssä, että se tämmöiseen jäiseen raiteeseen kun se tökkää, niin siellä saattaa äkkiä ruveta vahinkoa tulemaan. Minä ajattelin, että minä ajan tuohon vähän kuivemmalle sitomaan tämän. Minä nyt tässä rapakossa alas sitomaan tätä kuormaa. Katsotaan, että me päästään tästä lähtemään liikkeelle vielä. Siitähän se lähti nätistikin. Nyt se tuo kärry nousi tuohon raiteelle kanssa. Sehän tulee ihan mukavasti sieltä. Vähän muljuttaa tuossa. Joo, tuo on kyllä paras ajolinja tuo ulkolaitaa tulla tuohon mutkaan. Ainut että siitä on huonosti yltää ottamaan nuo koivut, että jos tuossa pitää noita koivuja lastata, niin nostetaan vähän teliä, että päästään tähän. Joo, annetaanpa olla tässä. Tässä meillä ei tarvi kahluhousuja, kun käydään sitomassa. Joo, se nytten tällä möykkelikossa näyttää Kyllä siinä ainakin
7 tonnia ero on tuossa. Jos noita kolmosia lyöpi täyden VS sitten kun oli rankaa, niin 7 tonnia siinä on eroa. Nythän mulla ei ihan täyttä kolmoskuormaa tullut, että siihen piti tuohon kärrykeulaan tuo hattu nakata tuo. Kärry on se on oikeastaan 2,5 tonnia alikuormassa tuo kärry. Mutta jos nuo etuniput olisi saanut lyö kolmosta täyteen, niin siihen olisi tullut tuohon kärryykin kyllä painot. Että kyllä siitä tuosta kolmosesta saa vaan nätisti tälleen tuoreena painot. Että kyllähän se sitten kesällä, kun se puu kuivaa. Ja sittenhän se on eri asia. On melko. Tuossa on tuo oja yli. Tuossa tämä sisälaita tulee nätimmin. Tuo ulkolaita se tuossa vähän keikautetaan. Nyt jos tuo mutka vielä kestää tuossa sisälajasta tulee vähän sitä lumella täytettyä ojaa siitä. Sitten tämä alkaa olla voiton puolella. Tänne ei nyt mitään laatua jäänyt täyttä kuormaa. Että on siellä semmosia jääkameja tuolla rapakossa, mitä ei näekään. Että saa kyllä piellä ratista kiinni, ettei se pyörähtele ihan itekseen. Niin tämä on hyvällä mallilla tämäkin Savotta. Tänne ei nyt mitään laatua jäänyt täyttä kuormaa, että havua jäi vaijaa kuorma ja noita koivuja jäi mitä jäi niitä rankoja siihen. Hyvällä mallilla tämäkin. On sitä melkein puskuriasti tuossakin tuota vettä. Mutta minäpä lähden ajelemaan terminaaliin ja sitten lähden vielä tuurivahtokuormaa hakemaan, niin ollaanpa kuulolla.